supervesipeto on tullut taas rantaan. Nyt käydään hakemaan hauki. Ihan varmasti. Tai ahveni. Mä oon armoton. Priima paikka. Priima kesä. Nyt lähtee. Watch this. Ahven tuli haukea ja näkynyt. Toho osui. Meni läpi. Jää räpiköimään tän narun varaan. Toista mä haavoitin. Päätin, että jos mä en nyt tää ahveneen osu niin ja haavoita, niin mä en aamu ikinä ahveni. Siellä on vaikka kuinka paljon lisää näitä. Pistä kylmälukkoon. Niin tilannehan se on nyt se, että mä feilasin tän harppuunan kanssa. Ja mä väänsin ton. Toi väänty tolleen. Sitten mä ajattelin, että ei se mitään, mä heitän harppuunan maihin ja lähden kattoo, kun tonne on kaatunut tommonen puu. Totesin Jondelle, että mä menen kattoo sinne, että siellä on iso hauki ja sit tuun takas. No nythän se tilanne on se, että siellä on aika iso hauki. Ja tota, harppuuna pitää saada kuntoon ja sitten käydä kokeilemaan, jos sen sais. No nyt mä onnistun kikkailemaan ton raunan tosta nytte. Silleen, että se on suora. Koska mitään, jos tää tästä lävähtää täältä näpeille tai jotain muuta, niin se ei oo kiva tuo vedessä. Eli hauki on tuolla noin odottamassa, tuolla mihin toi puu on kaatunut. Tuolla. Nyt mä käyn nappaa se. Loch Nessin hirviö on saalistettu. Vähän sanoi. No huh. Vähän sanoi, että käy hakemaan se. Ui. Katsotaan, mihin me asut. Siitä meni. Tosta noin. Se oli varmaan kerrasta poikki. Kyllähän tää... En tiedä. Aika elottomaksi se meni, kaveri. On se kyllä aikamoinen jässikkä. Joo. Onko se niinku elos vielä vai onko siinä jotain kuolonkankea? Tämmöstä ei voi laittaa YouTubeen, kun tää elärää. Hirveetä murhaa. Harkittu murha. Toit vaikka lupasit. Joo, se oli siellä männyssä. Iso ahveni oli siellä. Se oli siellä männyssä. Pötkötteli ihan rauhassa ja myös nähnyt sitä päätä. Ammuin siitä männyn läpi. Onneksi mulla oli tää terä, kun mä oon käyttänyt sitä harppuuna terää, niin se ei olisi päässyt siitä läpi. Mennään niiden puskien. No niin, nyt kun on letut syöty, niin siis tota tarkoitin sitä harppuuna terää, kun mä sekoilen siinä. Harppuunaterä, se on siis atrainterä. Tällä edes voin ampua sille pusikkoa kovin helposti. Se ei olisi päässyt siitä läpi. Mennä niiden puskien. Sujahti siitä ja se meni saman tien ihan rauhalliseksi sinne. Se ahvenhan hillui ihan hulluna, kun sitä on. Näissä snorklaus- ja harppuunahommissa sukelushommissa olisi tärkeintä, että tästä kohtaa leikkaa viikset. Muista se, muuten ei pidä maski. Joku spesiaalimies sanoi, että paha on kaas hyvää tähän. Vähän tuotti hankaluuksia, mutta ei liikaa. Elikkäs 2,26 grammaa oli tää vesseli. Affen oli 210 grammanen tää affen.
Täällä kun affeni. Hei! Sitten semmonen juttu vielä tähän, että nyt pistän tai vasta niinku huomenna fileeksi, että mä nyt mä laitan sen, otan siitä noin suolet pois. Mä olisin pitänyt ottaa aikaisemmin, mutta taaskaan ei ollut puukkoa messissä. Ja sitten huomenna se fileoituu paljon helpommin. Se on huomenna helpompaa homma. Mä en tiedä mikä siinä on. Nyt jos se filioi, niin se ei filioi niin nätistä kuin huomenna, kun se on vähän aikaa ollut jääkaapissa. Niin se... No niin, nyt se on kappas vaan päivä mennyt ja filioi niin aika... Tämmönen lauta on hyvä siihen. Tämmöisessä laudassa on hyvä filioida. Pysyy se kala hyvin tässä. Ja veitsikin kannattaa olla suht terävä. Joo, näin tää homma käy. Joo, eilen tosiaan nappasin noin suolet pois tuolta. Siellä olikin paljon kamaa. Ja tästä pitäisi tietää, että kala on tuoretta. Kun menette ostaa sitä, niin se pitäisi olla tälleen niin kuin palautua. Tosta se on mennyt läpi. Ja tämmönen tikku on ihan hyvä sitten, kun ottaa noita nahkoja pois. Nyt on joku ehkä vähän vielä järempi kuin tää. Ja ei muuta kuin fileoi. Eli siinä olisi nyt otettu nämä fileet irti. Tässä vaiheessa kannattaa ilmeisesti nämä täältä, nämä piikit täältä ottaa. En mä itse asiassa tiedä, mistä mä puhun. No nämä otetaan vielä pois tästä. Vetämällä veitsellä täältä, samoin tosta, ja sitten nahkat. Tässä on kriittinen vaihe, kun tätä painaa, että no isompi hauki, niin se on helpompi, niin se ei mene helposti läpi tästä, mutta jos puukolla vääntää liikaa ton, niin sitten se menee poikki, ja sitten se vaikeutuu se homma. Tästä mä laitoin sen niin kuin noin. Vedin tuolta poikki ja sitten vaan painelee ja antaa vetää tästä näin ja tuonne loppuun asti. Ja ehkä semmoista vähän tollaista liikettä, niin siellä paremmin menee vähän vuolee sitä kalaa. Mä en ole mikään ekspertti, kun mä saan niin harvoin kalaa ja harvoin filioin, mutta aina silloin tällöin kesässä pitäisi tämä aina niinku tehdä ja muistaa. Ja tuohon selkään, kun jää se semmoinen slice, niin mä otin sen irti tosta. Irti ja sitten nahkan pois. Ja no ei sitä nahkaakaan kissoille olisi välttämättä tarvinnut ottaa pois. Mutta kai tästä voi jotain ruokaa tehdä, mutta elukoille se menee. No niin, sitten sanokaa mitä sanotte, mutta siinä se nyt on. Voidaanhan me vielä, kun mä saan sen toisen fileen kasaan, niin ottaa mitat, että paljon me saatiin tästä sitten itse asiassa sitä ruokaa. Sitten tässä on toinen file. Tähän pitäisi tehdä vielä sitten semmoinen fancy skraidu tähän kohtaan. Tohon kohtaan, mistä tohon onkin jo tehty. Mistä noin isommat, tästä tulee pullia, niin... Siitä ei niin, ettei tulisi noita ruotoja siihen sit niin paljon. Täällähän näitä törröttelee vielä. Tämmöiset pihdit on tosi hyvät siinä, nämä on paskat pihdit. Näitä voi tästä, jos halutaan fileen pitää, niin näitä ruotoja tästä nämä tuntee tälleen, niin näitä voi ottaa pois kiskoa pihdeillä. Mutta nämä on ihan, tämmöiset on hyvät, mutta nämä kyseiset on ihan syvältä. Mä kokeilen nyt tosta vetää sellaisen kunnon slicea, että otetaan sit bit pois. No mä nyt vedin tästä tämmösen slicein pois, täällä on nyt nää ruodot, tästä pitäis varmaan olla kyllä samurai, että tän sais niinku tarpeeksi kapeena. En tiedä, en tekis kyllä, en oo ikinä tehnyt enkä osaa. Hyvillä pihdeillä nää täältä. Huonosti ne tulee, mutta täällä on kaveri kyllä odottamassa, jos tän sais, mutta se on jo vetänyt niin paljon näitä rippeitä. Laitetaan vielä mittaa, että paljon tuosta nyt tuli ruokaa. Elikkäs, ne on siellä 700 grammaa. Jos tonoin seitsemän vielä, niin
Joo, en tiedä kyllä, kannattaako näitä tämmöisiä sliceja tehdä. Että. Mut semmonen systeemi. Se saa emäntä saa hoitaa sitten ton ruoanlaito, ettei me pilalla.